Päivää, rakkaat herrat, rakkaat, kauniit tyttöset ja munan aurinolasit on aivan kauniit tässä, että nyt ollaan Jepen kanssa iltavenkillä, jolla täällä Metsäkylän risteyksessä taas. Eli eilen mä olin silloin kaikki sen. Eilen olin silloin samassa risteyksessä alle päivä sitten. Päivä. Jo alle päivä sitten. Olin silloin 9 jälkeen täällä. Ja olen mennyt ehti 18 tai 16 aina tätä. Mä olen käynyt kotoa tähän asti puolen tunnin ja olen käynyt Soppeesydämestä Ylöjärven mun kotiin puolessa tunnissa. Eli se oli 5 km, nyt olen varmaan käynyt 2 km. Se on aika moista. En ole. 45 km. Ei! Nätisti. Jeppe hyökkii koko ajan autojen päälle. Katsokaa tätä ilmaa. Yksi hienoita ilmoita on 17 astetta. Ai. Katso tota pilveä, hieno pilvi ja tuosta paistee aurinko. Eli meidän herramme istuu siinä. Ja on olemassa hyviä ihmisiä täällä. Ja hienoja ihmisiä. Olla täällä Metsäkylän risteyksessä ollaan. Täällä kaikkea. Mihin sä menit? Ui. Niin. Täällä kaikkea. Aina pitää luottaa unelmiin ja aika kuluu nopeasti ja että aina hienosti. Juu, tuossa on tämä. Levillä on ollut tällainen, oli tuosta alta ja tuosta alta. Eli oli hienompi kuin tämä. Mun, niin. Samanlaista hienoa. Katsokaa. Jos. Eli mä näytän teille tästä. Jos te tulette tuota ja tuota. Eli te ette ole väistämisiä näitä. Jos te tulette tuota ja tuolta. Eli te olette väistämisvelvollisuus. Ja eli kannattaa katsoa noita, niin.
pyöräilijät ja kävelijät eivät tottele sitä sääntöä. Mun mielestä olen nähnyt. Tai joku voi totella. Arvoin. En tiedä. Katsotaan. Yleisen Selli oli tossa. Selli. On ollut hienoja ilmoja. Aina. Epsu yleensä. Epsu. Katsotaan. Tässä on Tepsu. Voisin sanoa pilven nimeksi Tepsu. Tepsun Ylöjärvi. On tuolla viikun takana tuolla Tepsun Ylöjärvi. Pilven nimeksi. Tepsu. Eli mä olin sovelluksessa, eli mä olin tässä Moredades sovelluksessa. Ja tytöt lähettivät mulle sitä viestiä. Naiset. 31-20. Vielä. Ei oo yhtään 19 vuotiaista tyttöä. On tapaat lähettäsi kaikki. Siinä sovellussa ekana päivällä olisin lähtenyt heti alkuun. En vastannut vielä vihittä viestiä. Ja, eli Moredades sovellus sen nimi on. Niin. Jep. Aika tiukka. Täällä liikkuu. Katsokaa. Hienoja sovelluksia. Ja mä kävinen tuohon pihlajalle. Säädetty. Unelma ja haave tehdä työkseen auto. Kuljetan autolla pizza tai ja kaikkea. Mä tykkään ajella autolla täällä. Linnut laula ja peippaset laulaa niin ihanasti täällä. Linnunan pesä on kunni kautta. Ai. Linnut lentetään kunni kautta. Mä nauraa kukkasilla, mä itkee säteellä, kuin kaunis kukkanen, kuin hienosti. Mun mielestä Ylöjärvellä on hienoja turistipaikkoja täällä. Metsäkylän vanha koulu, millainen on ollut se? Ulkoapäin. Sitten on tämä Ylöjärven kaupunki tänä vuonna. Täytyy 150 tuonne pihlaajat marjat. Ja täällä on kaikkea Ylöjärvillä nähtävää turistit. Hienoja. Eppu normaali patsas. Kiinalaiset kuritit, tulkaa tänne. Katsomaan Eppu normaali.
tuon nähtävyyksiä. Ja katsotaan myös Pasi Kaunisto, hieno istumalaulaja. Täällä Pasi Kaunisto. Ollaan kävelty näitemme mukaan. Puolet on näin lähtenyt, 45 minuuttia ollaan kävelty. Kohta ollaan kävelty 45 minuuttia. Nyt täällä ei paista aurinko. Voi. Kannattaa katsoa tätä metsämän videoita, sitten puutukkurin videoita. Eli metsämän ja puutukkuri on asuttelee lähellä Jyväskylää. Olen meitä kavereita kestenä puutukkuri ja metsämään. Eli on hienoja sovelluksia. Toivoisin Suomelle tulee uutta kansallisuutta tänne, esim. Näitä italialaisia, ranskalaisia, sitten usalaisia tänne, millainen turisti paikan täällä, sitten kiinalaisen kulttuurit paikat. Ja kaikkeen. Ja Suomessa elää yksi hienoimmista kansoista on nämä romaanit. Hienoimmista kansoilla on nämä romaanit. Mä asustelin Metsäkylässä vastapäätä silloin romaaneita vastaan. Eli oli hieno väkeä. Yksi parhaimmista väkeä mä olen tuntenut. Mä sanon, romanit on hienoa väkeä kuin suomalaiset. Eli mä käyttää hienoa asustaa. Eli on hieno kulttuuri romaneilla kuin Suomessa. Eli mä arvostan sitä, toivoisin täällä on enemmän romanilaisia lisää tänne Suomeen. On hieno kulttuuri nämä romanilaiset. Mä sanon teille romanilaiset, tervetuloa tänne turvalliseen Suomeen. Ja suomalaiset ottaa teidät hienosti vastaan. On tärkeää. Suomalaiset pitää aina yhtä. On tärkeää se. Tervetuloa tähän, romanilaiset, tänne. Satumaa, eli rakkauden maan, eli Suomeen, eli tervetuloa. Lentokone lentää, kuin tanssit ja valssit soivat. Latisti. Jepellä on myös oma itterämi, eli Jeppe Hakosalmi. Ui,
Mietin. Ja. Ollaanko tää? Kebabpizza on myös huikeita. Tuoreita kohteita myös. Jep. Täällä on niin hienoa voi. Täällä tekee kaikki. Katsokaa. Jos et, mä toivoisin, niin, että tekoisesti te kaikkia alaa. Jos ala ei kiinnostaa sua, ettei sä tykkää vaihaa heti siihen toiseen alaan. On tärkeää se. Mä olin myös pyydikin. Mä olin pyydikin tämä perus Santalahen retun lähellä. Oli työoppimisa tammi-maalis-huhtikuussa tänä vuonna. Eka kolmas päivä mä haluaisin vaihtaa lai tätä ammattia silloin. Ja on mieli vielä vaihtaa tämä ammatti. Mä niin jättää rasittaa tätä selkää sattuu koko ajan. Mä haluan vaihtaa ammatti eli toimisto autoteihin. Ei muihin. Yritän etsiä tulevaisuudessa autoteita itselleen. On yksi hirveistä hekkistä se autotyö. Ja se oli siinä. Nähdään esijakossa. Nahkat heidät. Kaunit pitäisi jäädä.